Terve! Me ollaan nyt täällä Kurikan lohiluomalla Voihan Vuohi Oy:ssä. Ja mun kanssa tässä näin keskustelemassa on Shirin Namik, Voihan Vuohen toimitusjohtaja. Ja hän on luvannut kertoa meille vähän yrityksen tarinaa, että mistä kaikki on lähtenyt ja toisaalta sitten, että mitenkä he on päässyt tässä näin vauhtiin ensimmäisen vuoden aikana ja erityisesti, että mitä oppeja on kertynyt. Mites Shirin, minkälainen tarina teillä on taustalla? Mistä kaikki on lähtenyt liikkeelle? Varmaan vähän hulluudesta. mä oon itse ollut vähän reilu 12 vuotta humanitaarisen avustustyöntekijänä eri kriisimäissä, pääasiassa luonnonkatastrofialueella. Ja tuossa 2020 syksyllä kotiuduin Fijiltä ja lähdin sinne Belgiaan kämpille. Ja silloin korona-aikaa, niin siellähän ei pystynyt kauheasti mitään tekemään, joten ajatuksena mulla oli semmoinen kipinä, että halusi tehdä jotain omaa juttua monta vuotta. Ja joko komennuksen jälkeen tuli joku vielä mielenkiintoisempi komennus ja se sitten aina vei mennessään, mutta nyt sitten korona pysäytti vähän ittenikin siinä, ettei nyt lähetä sinne sun tänne. Ja mä sitten kerron siskolle, että hei, mä haluaisin lähteä tekemään jotain ja jotain omaa. Ei ole niin kuin liikeideaa, mutta haluan tehdä jotain, missä voin työllistää ihmisiä. Että se oli se liikeidea. No sä tein mitään, lähdetään katsomaan. No sitten me katsottiin yrityspörssistä eri firmoja, mitä löytyi Suomesta. Ja käytiin semmoinen 10 kunta katsomassa ympäri Suomea. Sieltä löytyi ihan laidasta laitaa. Rypsiöljyn tuotannosta, lammastaliasta, pizzapullia ja pitopalveluja. Kenkätehdasta ei valitettavasti ollut, se olisi kyllä. No, mutta sitten päädyttiin tänne Lohiluomalle ja ihastuttiin niihin tuotteisiin niin kovasti, että kyllä se aika nopeasti tuli sitten selväksi, että tämä se on. Okei. Aika mahtava tarina taustalla. Aika inspiroivakin, että mistä sitten voikaan ponnistaa. Mutta kaikki oli elintarvikealan yrityksiä, mitä te sitten, tai jollakin lailla luonnon tuotteisiin liittyviä, mistä te lähditte liikkeelle. Joo, kyllä ne pääasiassa oli, että siis no pitopalvelu, että palvelualan oli pari, mutta kyllä se jotenkin se elintarvike, niin meillä on äiti ja isä on ollut aina siellä ravintolapuolen, isä on maanviljelijä ja hänellä on ollut ravintola. Äiti kanssa sama homma, niin se ehkä on tajuamattakaan, niin se oli jossain siellä syvimmissä ajatuksissa, että sinne sitten päädytään. Mutta on tämä siis oikeastaan Suomen luonto niin puhdasta ja sieltä löytyy niin paljon ihania raaka-aineita, että on se mielenkiintoista. Oli kyllä nähdä, että mitä kaikkea sieltä löytyy. Ja en olisi ihan ensimmäisenä vuohen maitoa niin kuin täällä Suomessa ajatellut, että sitä lähtisi tekemään. Tuolla Etelä-Euroopassahan sitä on. Kyllä se Suomen luonto yllätti meidätkin. Mahtavaa heittäytymistä teillä kyllä on ollut, että rohkeasti vaan uutta kohden. Mitäs tuotteita tällä hetkellä teillä on? Että jäätelöä ja juustoa. Kyllä, mutta niitä löytyy. Joo. No, siis tuotevalikoima, niin mehän käytiin silloin viime vuonna ne läpi. Ja oli monia eri tekijöitä, miksi me päädyttiin vähän supistamaan sitä valikoimaa. Yksi oli se, että me ollaan uusi brändi. No, brändi siis vaihdettiin muuten Vatajarannan Vuohitilan brändistä niin tähän Voihan Vuohen. Niin sen alla me nähtiin, että meidän täytyy tuotannon mukaan muokkautua myöskin, että meillä on samanlaiset työkalut. Me ollaan pientuottaja, meillä on rajallinen tila. Mitä me voidaan tässä tilassa tehdä? Mitä tuotteita? Että pystytään käyttämään samoja laitteita myös. Niin me päädyttiin siihen, että meillä jäi siitä alkuperäisestä tuotannosta niin juustot, eli tämä paistojuusto, hallumin tyyppinen juusto ja sitten juustokimpaleet, eli fetajuusto. Ja niissä me sitten tehtiin samankokoiseksi, että yhdellä leikkurilla saadaan kaikki samankokoiseksi. Ja jäätelöpuolella niin me vähän karsittiin niitä erikoismakuja. Niistä sitten jäi mansikka, vanilja, suklaa, salmiakki ja sitten meillä on kausituotteita, piparkakkua, vadelmavalkosuklaata, rommirusinaa, aina välillä tehdään näitä
muokautettuja makuja. Mutta sitten ekan vuoden aikana, eli viime vuoden aikana jo huomattiin, että meillä jää niin paljon heraa siitä juuston teosta. Se oli yllättävää, 10% vaan siitä maidosta menee sitten juustoksi. 90% meni takaisin vuohille. Eli periaatteessa se ei ole siis niinku sinällään hävikkiä, mutta liiketoiminnallisesti se oli. Joten me sitten ruvettiin miettimään, että mitä sille voisi tehdä. Siitä piti jo nopeasti tuote saada. Ja mulla oli yksi sparraussessio Design Nilssonin kanssa. Ja siinä sitten keskusteltiin ja hän heitti, että oletteko te miettinyt koiran jäätelöä? Mä olin, että koirille jäätelöä. Ja mä olin just vastikään just hankkinut koiran. Niin sinällä tosi mielenkiintoinen. No ei siinä sitten, mä ajattelin, no kai se täytyy tutkia. No seuraavana päivänä niin soittelin viranomaiset läpi, että voidaanko me täällä tehdä. Ne on kaikki elintarvikkeissa kuitenkin. Kyllä voidaan. Ja samalla viikolla eka resepti oli tehtynä. Ja sitten kun me mentiin tuonne raaka-ainevarastoon, niin me huomattiin, että siellä on Tukusta tullut näytteitä semmoisista syötävistä kupeista, mitä käytetään kahvikuppeihin. Mm. Mä ajattelin, että no, jos ne kestää niin kuin kuumaa, niin kai ne nyt sitten pakkasta kanssa. No me laitettiin ja annosteltiin ne koiran jäätelöt siihen syötävää kuppiin ja nyt meillä on sitten tänä kesänä tulossa koirille jäätelöä. Ja makuina on myöskin ihan taas lähitiloilta pyritään tuomaan ne raaka-aineet. Yes. Elikkä juustoa, jäätelöä ja koirille jäätelöä. No niin. Vau. Sitä odotan kanssa koiran omistajana innolla, että mitä meidän koira tykkää. Joo, me siis kans tosi innostaa odotetaan, että voisiko tästä myös kehittyä vähän, avataan sitä meidän brändiä, koska nykyinenhän ihmisten nämä juustot ja jäätelöt on Voihan Vuohi-brändin alla, ja sitten koirille tulee Voihan Kuono-brändin alle nämä jäätelöt, että mitä siitä voisi kehittyä mahdollisesti. Okei, joo. Odotamme mielenkiinnolla. Kyllä. Joo, no mitäs sitten tuonne kaupoille sitten, niin missä vaiheessa sitten läksitte sinne rintamalle, että tarjoamaan niitä omia tuotteita uudella brändillä sinne kaupoille. Se alkoi ihan silloin joulukuussa 2020. Silloin kun mä siis tosiaan muutin Seinäjoelta, tai siis tuolta Brysselistä Seinäjoelle, niin yksi ajatus oli, että me tehdään se liiketoimintasuunnitelma tämän kuukauden aikana, joulukuun aikana. Mä hoidin tätä operatiivista puolta ja sitten Shahlan lähti tekemään myynti- ja markkinointitutkimusta, että mitkä tuotteet sopii ja mahdollisia uusia asiakkaita. Niin meillä on aina ollut oikeastaan tämmöinen niin kuin jalat maassa, mutta päät ihan täysin pilvissä meininki. Ollut varmaan lapsuudesta asti. Ja sitten Shahlan, että mähän soitan Keskolle. Mä olet, no soitan vaan, mikä siinä? Pahimmassa tapauksessa ne vaan sanoi, että kiitos, mutta ei tai ei ehkä vastatakaan puhelimeen, koska musta tuntuu, että monella on tämä ajatus, että siellä ei edes varmaan niin kuin, ne on niin isoja, että mitä sinne nyt soittaa. Soitti, pyydettiin näytteet, hirveä litan ja kaikenlaisia exceleitä, täytettiin ne, lähetettiin. Ja ei siinä mennyt kauhean pitkään, kun tuossa muistaakseni viime tammikuussa, kun me tehtiin itse sitten virallisesti se liiketoimintakauppa, niin silloin tuli sitten, että kesäkaudelle niin haluttaisiin ottaa jäätelöitä. No, niin. Kurditanssiin meneillään täällä meijerillä innoissaan, että nyt me päästiin sinne valikoimiin, mutta totta kai sehän tarkoittaa sitä, että meillä on nyt avattu ovet sinne. Kesko ostaa ne varastoon, mutta sitten alkaa vasta se toinen osio siitä työstä, eli kauppiaat. Miten saada kauppiaat tilaamaan ne tuotteet? Kyllä. Meillä siis lähti silloin, viime vuonna aloitettiin niillä jäätelöillä, ihmisjäätelöillä ja niillä juustoilla. Ja se kauppiasmarkkinointi on edelleen semmoinen, mitä me opitaan. Se on haasteellinen, koska sitten kun sulla on ne kaupassa ne tuotteet, niin ne pitäisi liikkua siellä. Ja pakkas ja kylmä tilat kaupoissa on ne kalleimmat. Ei siellä kauhean pitkään varmaan pidetä tuotteet, mitkä ei liiku. Mm. Et se on ollut meille niinku aika haastavaa, että miten me saadaan se tehtyä, kun on koronarajoitukset, eikä voi mennä maistatuksiakaan tekemään. Mm. Niin sitten Shahlan keksi, että nyt lähdetään. Sehän lähti kaiken maailman radioasemille, hengas siellä, että sai vietyä näytteitä, että voisiko joku radiojuontaja maistaa niitä ja kertoa, että miltä ne maistuu. Ja sitten just otettiin yhteyttä eri somevaikuttajiin
ja näin, niin sillä saa tiedes vähän näkyvyyttä. Mm. Mutta toki sehän on ihan täysin eri kuin, että kuluttaja pääsee oikeasti maistamaan. Koska se ensimmäinen tosiaan ajatus siitä vuohenmaitojäätelöstä on se rehu tai se semmoinen, ehkä ei niin, niin kuin herkullisuus ei ehkä tule ensimmäisenä mieleen. Ja se on se mielikuva, mitä me toivotaan, että pystytään muuttamaan. Kyllä. No. Ja koiran jäätelöt, niillä lähtee myöskin keskon kautta, pystyy sitten kauppiaat tilaamaan kesällä. Ja tänä vuonna sitten saatiin myöskin nämä 100-prosenttiset voihan, tai siis 100-prosenttiset vuohenmaitotuotteet näistä jäätelöistä, niin SOK:lle tulee nyt sitten kesällä suurimpiin Prismoihin ja S-Marketteihin. Joo. He lähti nyt sitten kahdella maulla sinne, että suklaata ja vaniljaa saa sieltä. Ja mahdollisesti sit odotetaan vielä sitä koiran jäätelöä, katsotaan jos sinne saadaan vielä ne. Mutta sama meininki, soiteltiin vaan ja etittiin, että okei, tämä ei ole se oikea yhteyshenkilö, sitten soitettiin seuraavalle. Et SOK:n puolellahan me lähdettiin eka niin kuin näistä alueellisista osuuskaupoista. Etelä-Pohjanmaahan meillä oli silloin heti jo alussa ja sehän avasi meille myöskin sinne SOK:n puolelle ovia, että se oli ihan mieletöntä. Joo. Uskoivat meihin. Kyllä, joo, kyllä. Ja jostain pitää aina lähteä liikkeelle. Niin kyllä. Ja se, just, se on että hyvä täältä kotikentältä sitten, että lähellä. Kyllä, ja he niin kuin oikeasti niin aidosti ymmärsi, mitä pientuottajana oleminen on. Ja just, että oltiin niin kuin joustavia ja asioista pystyttiin keskustelemaan, että onko tämä hyvä. Ja sitten voi oikeasti soittaa, ja että okei, me ollaan tekemässä jotain tämmöistä, että olisiko mitään neuvoa. Että kyllä täällä EP:n alueella niin täytyy nostaa hattua kyllä tuota osuuskaupalle, että oli kyllä tukena koko tämän niin kuin alkuajan, mitä me ollaan tässä ja edelleenkin. Markkinointiin olette satsannut tosi paljon. Mitä muuta on sitten niin kuin vaatinut se, että te kauppojen kanssa teette yhteistyötä ja saatte tuotteita sinne kauppojen hyllylle? Mitä esimerkiksi logistiikka, mitä se tarkoittaa teillä? Mm. Siis sehän on iso osio. Et monesti mietitään, että markkinointi on se iso osio. Se on totta kai yksi elementti siinä, mutta hyvin nopeastihan meiltä kysyttiin silloin, kun me lähetettiin tarjouksia, että miten teidän logistiikka toimii. Miten ne kuljetetaan, miten ne varastoidaan, mikä tilaustoimitusjärjestelmä on. Sitten me oltiin, että selvitetään. Me päätyttiin ottamaan lisenssi tilaustoimitusjärjestelmää, mitä käyttää sekä S- että K-ryhmä, joka on helpottanut meidän elämää ihan täysin. Eli kerran viikossa tulee tilaukset siihen järjestelmään ja me sitten prosessoidaan se. Logistiikan puolelta, siis tämän kuljetuksen puolelta, niin keskolta he itse tulee hakemaan tavarat. S:n puolella meillä on sitten kuljetusfirma, jonka kanssa meillä on sopimus, ja he sitten vie sinne Ineksin terminaaliin sovittuna päivinä. Mutta nämäkin on kaikki semmoisia, että me opeteltiin ne. Mä siis käytin varmaan jonkun 2 viikkoa yötä päivää, yritin opetella, mitä tarkoittaa synkka, mikä on kollijärjestelmä, mikä on sitä, mitä on tätä. Ja totta kai mä olisin voinut mennä asiantuntijalle, mutta ne hinnat, tuntihinnat, mitä siellä oli, ei meillä olisi millään ollut varaa siihen. Vaikka kovin, jos pyritään siihen, että ei tarvitsisi itse osata kaikkea. Mutta siinä sitten tosiaan opeteltiin ne asiat, mutta sillä, että otettiin kauppoihin yhteyttä, että hei, me ei nyt oikeasti ymmärretä tätä, että mitä tässä pitää tehdä. Mutta kyllä se logistiikka on siis tosi iso osa. Et vaikka sulla olisi sitten hyvä markkinointi, jos ei ne tavarat ole kaupassa silloin, kun pyydetään, niin ei sillä kauheasti sitten tee mitään. Toimitusvarmuus pitää olla ja laatu tietenkin. Kyllä. No mitä on semmoiset, niin kun, jos kiteytät vaikka että 3 asiaan, että mitä on niitä suurimpia oppeja, mitä te olette saanut tässä näin matkan varrella, että miten niiden kauppojen kanssa toimitaan, että terveisinä muille, muille vastaaville pienemmille elintarvikealan yrityksille? Varmaan intohimo. Se niin kuin vaikka tuotteet onkin hyviä, totta kai se on se lähtökohta, mutta se, että itse oikeasti uskoo niihin tuotteisiin, se tulee kyllä läpi siitä, niistä puheista, niistä keskusteluista. Se on siis mun mielestä kaiken A ja O. Toinen on sitten myöskin se, että ei pelkää. Se on välillä oikeasti se, että nostaa puhelimen ja soittaa, niin kyllä muakin jännitti monesti, mutta se vaan, että niin kuin nielee sen pelon ja yrittää. Pahimmassa tapauksessa tosiaan, niin sieltä tulee ei.
Ja monesti, jos meillä on tullut jostain ei, niin on myöskin kertonut miksi, jotta me pystytään sitten niin kuin parantamaan niitä tai muuttamaan, jos on niin kuin semmoinen mahdollisuus. Ja hyvä partneri. Et noissa tulee kyllä semmoisia välillä niissä puheluissa ja keskusteluissa, eikä vaan kauppojen kanssa, vaan ylipäätänsä. Että jos haluaa vähän niin kuin avautua ja käydä niitä asioita lähemmin. Semmoinen debriefaus niin kuin päivän päätteeksi, niin mun mielestä se on semmoinen, mitä ehdottomasti kannattaa niin kuin pitää mielessä. Ja LinkedIn. Mä tiedän, että ei varmaan pitäisi mainostaa mitään ohjelmia tai somekanavia tai muuta, mutta siis silloin kun mä olin myöskin näissä humanitaarisissa hommissa, niin se LinkedIn oli mulle niin kuin tosi tärkeä työkalu. Mä löysin sieltä oikeat ihmiset eri ministeriöistä, eri logistiikkafirmoista. Sama menee kauppojen puolelle. Et kyllähän me monesti löydettiin ne kontaktit sieltä ja sitten yhteistyökumppanit. Niin me löydettiin ne sieltä, otettiin vaan yhteyttä, jotkut vastas, moni vastas, jotkut ei. Niin, sekin just, että se on vaan osa tätä työtä. Niinpä. Joo, ja eihän mitään ei tapahdu ilman hyvää tiimiä taas täällä tuotannossa, että se pitää olla kans hyvin hoidettu. Että meillähän on nää totta kai, että mun mielestä hauska brändi, mikä olikin ajatus, että korona-arkeen jotain hauskaa. Mutta edelleenkin se meidän keski on siinä, että me saataisiin ihmisiä työllistettyä. Ja me ollaan laskettu niin, että 10 000 jäätelöpikaria kun myydään, niin me saadaan 5 ihmistä tuotantoa. Siis niin kuin tietyllä ajalla ja näin, että me lasketaan ne tuotteet myöskin sen perusteella, että mikä se yhteishyvä siinä sitten on. Että periaatteet kohdalleen ja intohimoa peliin. Kyllä, joo. Näillä eväillä sitten vaan terveisiä sinne muillekin yrityksille ja me kiitämme Shiriniä tässä näin. Kiitos. Ollaan saatu tulla tänne näin teidän yritykseen ja vähän keskustella siitä, että mitä se yrityksen arki on ja minkälainen hieno tarina teillä onkaan tässä taustalla. Kiitos. Onnea ja menestystä jatkoon. Kiitos. Ja ihan lopuksi, että jos jollain on semmoinen tilanne, että on samassa tilanteessa kuin me tai on ollut ja haluaa kysyä, niin ihan rohkeasti vaan ottaa yhteyttä. Mielellään otetaan. Kyllä, vertaistukea vähän kyllä, muille yrityksille.